Huomps, seuraa tärkeä tiedotus. Viini-TV järjestää syksyn ratkiriemukkaimmat viini-iltamat ravintola Mansesyydissä 29. kello 19, jotka kulkevat nimellä viinibakkanaalit. Jes, Viini-TV seuraa konkistadorien jalanjäljessä Etelä-Amerikkaan. Ja kuka siellä ottaa yhteen? Tietenkin Chile ja Argentiina. Itse edustan Chile ja rumakaverin tässä edustaa Argentiinaa. Erotuomarin toimii Chances. Luvassa on herkkuja muun muassa Nortonilta, Rothschildilta sekä paljon paljon yllätyksiä. Mä voin henkilökohtaisesti luvata, että sinä iltana lasi ei ole tyhjä, kuten nyt. Syksy on kostea, vuoden aika on kohiltakin sellainen. Todellakin, toivottavasti nähdään siellä varapaikkasi pian, paikkoja ei ole paljon. Soita Mansesyydiin, tavataan siellä.